Olet varmaan huomannut, että et enää pääse suoraan Office 365:een, kun kirjaudut. Tulet automaattisesti Edisonin työpöydälle. Ja tällä hetkellä se on oletuksena tyhjä. Ja sinun tulee itse muokata se omiin tarkoituksiin sopivaksi. Voit muokata sitä tällä tavalla. Mene tälle kuvakkeelle ja poimi täältä ne ominaisuudet, joita haluat käyttää. Valitse ainakin OneDrive. Lisäät sen joko niin, että käytät tätä nuolta, tai niin, että raahaat sen tänne työpöydälle. Saat poistettua raahaamalla roskakorin päälle. OneDriveen ja Office 365:een pääset klikkaamalla tätä tieltä. Tähän avautuu uusi välilehti ja pääset näin omaan OneDriveen ja muihin sovelluksiin. Pääset takaisin työpöydälle klikkaamalla välilehteä. Jos opettajasi on valmistellut jotain materiaalia, löydät sen joko tästä oppitunnit-tiilestä tai kurssi-tiilestä. Jos opettajalla on paljon oppitunteja, ne yleensä löytyvät kursseista. Avaamme oppitunnin ja tässä on oppitunti A, jota tarkastelemme. Oppitunnissa on tehtäväkortteja. Näet, keitä muita ovat osallisina. Ja viimeisenä keskusteluhuone. Huomioi, että viestejä ei kukaan voi poistaa tästä keskusteluhuoneesta. Tehtäväkortti näyttää tältä. Tässä ruudussa voi ainoastaan olla tekstiä, eli tähän ei koskaan tule kuvia tai linkkejä. Tässä oikeassa reunassa voi olla ainoastaan muistiinpanot, ja ne ovat sinun omat. Opettajasi on ehkä lisännyt muitakin työkaluja. Tässä ovat vastaukset, ja tähän raahaat tiedoston, jonka pitää hakea työpöydältä. Eli jos sinulla on OneDriveissa tiedosto, sinun pitää ensin ladata se työpöydälle. Etherpad on tarkoitettu kaikkien oppilaiden yhteiskäyttöön. Voit tähän kirjoittaa nimesi, jotta muut tietävät, mikä väri on sinun kirjoittamasi. Chatti, kysely ja tehtävä ovat samanlaisia, mitä löytyy myös Moodlesta. Voit kirjoittaa tehtäväsi tähän ja tallentaa ne. Voit mennä profiiliin tätä kautta ja tiedot, mitä näet tässä, niitä et voi vaihtaa. Profiilikuva vaihdetaan täältä ja kieliasetukset tästä. Kieliasetukset voi myöskin vaihtaa täältä. Kirjaudu ulos täältä ja sulje lopuksi selain.